Aina kun iskelmäareena vaikenee, niin Niittyareenan jatkot alkavat tuolla ravintolan puolella. Ja näistä jatkojen musisoinneista vastaa tämänkaltainen trio, musiikkimaailman Tupu, Hupu ja Lupu, eli Krista Huikko Band. Vesku, vuosi sitten sulla oli panta päässä tässä samassa haastattelussa. Onko tämä kesä jotenkin viileämpi? En mä tiedä. Ai kauhean, mulla jäi maha ulos. Oota, ollaan telkkärissä. Joo, ei tää sen viileempi. Että välillä pannan kanssa ja ilman pantaa. Ja pannataan sitten. Ja tältä triolta onnistuu ihan musiikkilaji kuin laji. On ihan sama, pyydetäänkö ja soitetaanko rockia tai iskelmää tai tanssimusiikkia. Kaikki taittuu. Mut onko jotain semmoista, Krista, mitä ette soita? Ei sellaista. Kyllä. Melkein mitä vaan sanotaan. Onpas. No. Klassista ei soita. Aivan, joo. Ja mä ajattelin just pyytää barokkimusiikkia. Joo, niin, eikä me oopperaa lauleta. mut lähes muuttulukkoon kaikki sit muuten jo meneekin. Ei niinkään barokkia, mutta rockia mieluummin. Niin, no sekin tietysti barokki ja rokki. Lieneekö joku sukulaisuussuhde tällä musiikityllä? En tiedä. Mut hei, teillä alkaa siis aina soitanto, kun pääareena hiljenee. Illan tunnetuin artisti lopettaa. Miten semmoisen esityksen jälkeen, onko se nyt sitten Anna Eriksson, Paula Koivuniemi, miten se ihmiset saadaan vielä semmoisen tykityksen jälkeen niin kuin hommaan mukaan ja jatkamaan vielä iltaa? Hyviä biisejä, hyvin soitettuna ja laulettuna tietenkin ja hyvä meininki. Onko se näin helppo tämä kaava? Tykitetään kovempaa, eihän siinä ole mitään. Siinä on erittäin helppo. Se on tää vaatimattomuus kaunistaa kyllä ihan mahdottomasti. No pitääkö sinä kuitenkin vähän katsastaa sitä ympäröivää yleisöä, että ketä sitä mahtaa löytyä, että onko se nyt sitten Popedan jälkeen kesäillan valssi vai voisiko sulla joku rokahtavampi? Kyllä se suuntaa antaa totta kai, että kun katselee yleisö, että mikä olisi niinku sopivinta. Siihen on niinku vain oppinut tässä ajan saatossa. Kyllä. Hei, tämänkaltainen trio joka ilta areenan jatkoilla. Tulkaa kattoon! Thank you.